Det här programmet sponsras av Olars. Säkerhet sedan 1976. Yxnerum hotell, kurs- och konferenscenter. Joo. Nyt minä julistan oikein ihanan hyvän saarnan. Mä tiedän, että tämä on ihan kauhean hyvän, koska mä oon julistanut tämän aikaisemminkin. Ja nyt teen vähän tämän paremmin. Jos mainitsen itsestäni, puhun itsestäni, en siksi, että säällisit minua, vaan kerrota esimerkkinä. Mulla on mun omat ongelmani, mä huolehdin niistä. Sun ei tarvitse ottaa niitä vastaan, mun ongelmia. Ei tarvitse ottaa huoleksesi. Ja viisautta. Ota vaari niistä neuvoista, joita annat muille. Ota tämä vastaan. Ota vaarin omista neuvoistasi muille. Tämä kollektio oli aivan valtavan hyvä, kun yhdistää sen tähän saarna, varsinkin silloin. Minusta tämä oli niin hyvä. Mä toivon, että ymmärrät, kun mennään vähän eteenpäin, mikä on pointti tässä. Nyt on myöskin näin, että kirkossa me istutaan näin, että näkee, että niin, että on niin lähellä. Mä voisin ehkä vähän kääntää tätä tänne päin, jotta teidän on pakko siirtyä. Mutta ehkä he filmaavat, mutta en tiedä näkyykö se. Mä tulen vähän piirtämään ja elämästäsi ja elämän tarkoituksesta. Mä haluan ottaa vähän perustaa Jumalan sanasta, että mulla on vähän näyttöä, eikä niin vähääkään, vaan oikeastaan aika paljon ja vahvasti. Aloitetaan Johanneksesta. Johannes 14 ja 5. Johannes 14 ja 5. Täällä on syviä totuuksia, sanotaan, ja samalla kuitenkin tehty armo sinulle, että sinä, joka et ymmärrä mitään. Sillä opetuslapset olivat ihan samanlaisia, ihmisiä, jotka eivät tajunneet mitään. Mä olen julistanut aika paljon, ja mä oon valtavasti kuunnellut saarnoja. Jos minä pystyisin ottamaan se vastaan, niin tämä maailma olisi jo pelastunut. Siis se kyky, että saa jotenkin sisimpäänsä, se on hyvin vähäistä minulle ja sinulle. Ja koko Jumalan ruumiille. Kristuksen ruumiille. On hyvä ymmärtää tämä ennen kuin osoittaa ketään muuta. Ennen kuin osoittaa toista. Niin mennään sanaan Johannes 14:5. Tuomas sanoi hänelle, Herra, me emme tiedä mihin sinä menet, kuinka sitten tietäisimme tien. Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie ja totuus ja elämä. Ei kukaan tule Isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Jos te olisitte tunteneet minut, niin te tuntisitte myös minun isäni. Ja tästä lähin te tunnette hänet, ja te olette nähneet hänet. Jeesus sanoi hyvin selkeästi, mutta Filippus sanoi sitten siinä, Herra, näytä meille Isä, niin me tyydymme. Jeesus sanoi hänelle, niin kauan aikaa minä olen ollut teidän kanssanne, että sinä tunne minua, Filippus. Joka on nähnyt minut, on nähnyt Isän. Kuinka sinä sitten sanot, näytä meille Isä, etkö usko, että minä olen Isässä ja että Isä on minussa? Mitä sanoja, jotka minä teille puhun? Minä en puhu itsestäni. Isä, joka minussa asuu, tekee teot, jotka ovat hänen. Uskokaa minua, minä olen Isässä ja Isä minussa. Mutta jos ette, niin uskokaa itse tekojen tähden.
Jakessa 11. Niin Jeesus sanoo, hän Jumalan poika ja Jumala. Että mitä hän sanoo ja mitä hän tekee, on Jumala ja hänen tekonsa. Tämä on valtavan tärkeää, että miten me luemme Raamattua, erityisesti evankeliumit. Kun Jeesus tekee jotakin, se on niin kuin Jumala haluaa, että asiat tapahtuvat. Ja kun hän sanoo jotakin, näin hän haluaa, että tekee ja sanoo. Me ollaan tästä samaa mieltä. Mennään vähän eteenpäin. Mitä Jeesus sitten tekee? On lakeja ja uskovat. Me uskovat, me ollaan taitavia listoissa. Ajatellaan, mitä tulee elämää. Älä tee tätä, älä tee tätä, äläkä tee tätä. Ja jos tämän teet, niin menet suoraan helvettiin. Varsinkin niitä asioita, jotka minä voin nähdä ja sinua osoitella. Ja mieluiten sellaisia asioita, mitä minä en tee. Niin sitten me tullaan jonkun luo, jota voidaan tuomita. On kiva tuomita muita kansoja ja itseään. Luukas 19. Siellä on Sakkeus. Mä en nyt lue tätä kokonaan. Mä oon suomalainen ja luen suomalaisittain. Niin oikeastaan tämä kieli on suomea ruotsalaisilla sanoilla. Mitä ihmettä hän sanoi oikein? Suomeksi kuulostaisi aivan valtavan hyvältä, mutta kun käännän sen päässäni, sitten siitä ei tule niin hyvä. Mutta tässä on Sakkeus. Luukas 19. Hän on tullimies. Tällainen kruunuvouti, tämmöinen verokarhu, aina ottaa sun rahasi. Ja hänellä on hyvin asiat. Ruotsi on vähän tämmöinen sosiaalidemokraattinen maa, että ajatellaan, että ne jotka rikkaita täällä, he ovat vähän pahoja. Ja siihen aikaan ajateltiin, myös Raamatussa, että monet ajattelevat, että ne, jotka ovat rikkaita, he ovat vähän pahoja. Mutta Sakkeus, hän oli vähän paha. Hän oli vähän tämmöinen. Hän ottoi vähän omaan taskuunsa juttuja, mutta hänellä meni hyvin. Mutta miten Jeesus kohteli tämän kaltaisia ihmisiä? Hän näki hänet heti. No, mutta tuolla on Sakkeus tänään. Minä tulen sulle kylään. Ja sitten muut mutisivat, että no, mutta Jeesus, tuu mun luo sen siihen kylään. Mä olen kuitenkin vähän parempi kuin tuommoinen tullimies. Tuommoinen, jolla on muutenkin niin hyvin. Mutta Jumala näkee sydämen ja hän rakastaa jokaista ihmistä. Sinä et näe sydämen, jotka rakastaa jokaista ihmistä. Ja en kyllä minäkään. Mulla ei ole sitä kykyä, koska minä en ole Jumalaa. Mutta tässä on teko, jossa Jeesus näytti, että hän on Jumalaa. Hän on suurempi kuin sinä ja minä. Hän näkee nämä ihmiset, hän näkee kaiken. Ja sitten ihan toinen esimerkki, ihan toisenlainen. Markus 12, 41. Markus 12, 41. Tästä on usein kolehtipuheita, lesken, ropo. Tästä on hyviä kolehtipuheita, mutta tässä on syvää totuus, mitä lukea Raamattua, mitä lukea Jeesusta. Ja hän istui vastapäätä uhriarkkua ja katseli, kuinka kansa pani rahaa uhriarkkuun. Ja monet rikkaat panivat paljon. Niin tuli köyhä leski ja pani 2 ropoa, yhteensä muutamia pennejä. Ja hän kutsui opetuslapsensa tykönsä ja sanoi heille, totisesti minä sanon teille, tämä köyhä leski pani enemmän kuin kaikki muut, jotka panivat uhriarkkuun. Sillä kaikki panivat liiasta, mutta tämä pani puutteestaan kaiken, mitä hänellä oli koko elämisensä. Me ihmiset ei nähdä. Me arvioidaan, tuomitaan sen mukaan kuin nähdään ja tiedetään, mutta Jumala tietää kaiken. Tätä Jeesus sanoi, että se on erityistä matematiikkaa. Nyt tämä nainen
Hän teki paljon suuremmin kuin kaikki muut. I himmelen ser oss och våra gärningar. Ja näin Jumala myöskin näkee taivaassa meidät, että meidän teko ihan eri tavalla. Näkee ihan eri tavalla. Predikans ämne är lite Ja den saaren aihe on vähän sitä, että besviken av ditt liv. olet pettynyt elämääsi. Mitä teet silloin? Miten jatkat? När livet blev Kun elämästä tuli sellaista, mitä ajattelit, otroligt tufft. mitä sen ei pitänyt olla. Du vet, man tänker Tämä on tosi rankkaa. Sitä ajattelee vähän elämää, että tässä alussa on plakat här som står start. Yes. tässä on tämmöinen kyltti, startti. Siinä on lähtö. Me ollaan kaikki täällä. Komma in i livets maraton. Me ollaan matkalla elämän maratoniin. Kaikki on siellä jännittyneinä. Kohta synnyn ja sitten elän elämääni ja minä alan elämää. Opin paljon juttuja. Saan monia hienoja ystäviä. Sitten menen naimisiin ja elämä jatkuu ja saa lapsia ja sitten saa lastenlapsia ja saa paremmankin työn ja voi vaikuttaa ihmisiin ja kaikki menee hyvin ja sitten tulen taivaaseen täällä. Yes. Täällä on maali. Maali on täällä. Siellä on helmiportti. Helmiportti on siellä. Ja nyt me ollaan tuolla alussa ja Surströmmingburk. ollaan kuin silakat, hapasilakka purkissa. Jag tänker på de här maratonen. Du vet, när Nyt vähän sivuraiteille. Nämä on maratonit. Kun lähestyy 50. jag har faktiskt funderat Miesten täytyy aina miettiä, missä on lähin vessa. 20 000 människor som står där. Vänta Nyt se maratoni, och sen ska alla springa. Tänker bara, että kun he seisoo, sitten varmaan miettii, että mitä jos on pissahätä, mutta appiukkon, niin hänen kaverinsa oli ollut maratonissa, hän oli siellä aloituskopissa. så där är bredvid någon som kissar rakt in i hans... Hän kokee, että hänen jalkansa kasvot, siellä joku siellä pissasi hänen jalkansa siellä takana, ihan vieressä. Näin tämä ongelma oli ratkaistu. Livet blir inte alltid så som du har tänkt. Mä oon miettinyt, että elämästä ei tule aina sellaista, mitä olet ajatellut. Koitappa tätä Den här fina bilden om livet. Och miettiä. vi säger också, vi är ett trosförsamling. Vi säger till varandra, Me ollaan uskon seurakunta, me sanomme, että den blir större och större. kirkkaus vain tulee suuremmaksi ja suuremmaksi. Vanhurskauden aurinko loistaa ja 8 kertaa enemmän kuin aikaisemmin. Oi, oi, oi. Elämästä tulee kaikki menee hyvin elämässä, mutta sitten tuleekin totuus ja se on rankka elämä. Se on oikeastaan on sellainen mahdottomuuksien vuoristo, Som när som helst. Du kan hamna på andra että milloin tahansa voit tipahtaa tämmöiseen paikkaan klättra någon berg. ja sitten sä joudut kiipeämään vuorta ja se ei siirry minnekään, vaikka kuinka paljon rukoilisit. Voi olla sairautta, Det kan vara helt enkelt att du... voi olla jopa, että sä et jaksa asioita. Det finns ingenstans i Bibeln Eikä ole missään raamatussa, että är bevarat av de tuffa saker. meidät varjellaan kaikista rankoista asioista. Är dödsskuggans dal. Tiedät, että täällä on kuolemanvarjon laakso. Se on raskas paikkaa. Enda sak som är helt hundra i den här livet är Ja det mikä ihan 100 varmaa elämässä on se, että tulet kuolemaan. Se on raskasta tietää, mutta vielä raskaampaa on se, että kaikki ympärilläsi tulevat kuolemaan. och du börjar
Ja, så fint liv. Aloitat niin hienosti elämässäsi, sitten joudut kuolemanvarjon laaksoon, että miten päästään ulos täältä jollain tavalla. Mutta ajattele, jo sielläkin on Jumala. Jumala sanoi sanassaan, vaikka psalmeissa, kuolemanvarjon laaksossa hän on kanssasi, jos menisit ihan syvyyteen, pimeimpään. Minä itse jouduin sinne, kun poikani kuoli. On paikka, joka on todella raskas ja pimeä. Ihan siellä syvällä. En sano, että se paikka on helvetti, vaan se on se paikka, joka on oikein jossakin tosi syvällä ja tosi pimeä. Ja siellä Jumala on kanssasi. Det var fascinerande att Oli se kiehtovaa nähdä, että minä koin, att man ramlade in där. että sinne Jag kände att jag stod på en kaatui. klippa. Mutta minä seisoin kallion päällä. Kun puhutaan kalliosta, että Jumala on kallio. På något sätt Että jollain tavalla fyysisesti melkein koin, että tämä materiaali, minkä päällä seisoo juuri nyt, universums mest stadigaste materia. on maailmankaikkeuden Jag var på botten. pysyvintä materiaalia, pysyvintä. Mä olin pohjalla, mutta sitten tajusin, että ei voi mennä enää tästä alaspäin. Se oli hyvää. Hän oli täällä. Oli tosi pimeää ja oli niin rankkaa. On todellakin rankkaa, ihan kauheaa, mitä elämässä voi tapahtua. Ja henkilökohtaisesti olen alkanut kiipeämään täältä. On erilaisia haasteita, mutta elämä on niin kiehtovaa myöskin sillä tavalla, että et koskaan tiedä, mitä tapahtuu. Ja se on sun elämäsi ja Jumala on kanssasi sinun elämässäsi. Jag har tänkt en liv Mä oon ajatellut elämä paljon, joka menee niin kuin tämä. Yläviiva. bästa någonsin. Eräs mies, hän on maailman paras siinä, mitä hän tekee. Maailman paras. En av världens Yksi, rikaste sportsfigur. yksi maailman rikkaimmista Du blir bättre och bättre. urheiluhahmoista. Kaikki menee hyvin ja menestyy. Tosi mukava ihminen. Melkein kaikki tykkää hänestä, jopa ne vastakilpailijat. Hänellä on ihana kaunis perhe, hänellä on kaikki. Voisi ajatella, että minä olen kateellinen tälle henkilölle. Minä haluan tämän elämän. Vill du ha någon annans liv? Haluatko jonkun toisen elämän? Jos puhun, että tämä mies, Michael Schumacher, jos puhuisin hänestä, haluaisitko hänen elämäänsä? Vain yksi slalommäki. Niska murtui ja joutui tänne I en låda. laatikkoon itseensä. Nyt he eivät kerro niin paljon hänestä. Mutta ajattele, Det spelar ingen roll hur mycket du har. ei ole väliä mitä paljon sulla on, kun et voi liikkua. En minä tiedä. Jollain tavalla hän on kai halvaantunut. No yhtäkkiä minä en haluakaan sitä hänen elämäänsä. Mä haluan ne kivat jutut, hauskat jutut. Ei sitä juttua, että on halvaantunut. Jag förstår lite att Alan ymmärtämään, että jag är faktiskt tacksam om mitt liv. oikeastaan mä olen kiitollinen mun elämästäni. Som Jesus säger att Niin kuin Jeesus sanoi, että te kaikki saatte kantaa ristinne. ni har tillräckligt bekymmer. Teillä on tarpeeksi murheita jokaiselle päivälle, mutta hänessä selviät jokaisen päivän. Och du behöver inte veta. Ja sun ei tarvitse tietää, mitä tulee elämääsi. Jag tänker en annan liv som Mä ajattelen toista elämää. allt går bra. Erestuttava. Kaikki meni hyvin, eräs tyttö. Hän on kaunis. Får lite barn. Hän saa vähän lapsia ja Grejer går bra. asiat menee hyvin. Okej. Ajattelin, että elämä on ok. Mutta sitten Det slår till schizofreni. skitsofrenia Hon kommer ihåg iski. Hän muistaa. Hän kertoi, että hän muisti, kun savautui. Hän rakastui ihmisen det kom en blixt från hans ögon. jossain ravintolassa ja
hän koki, että sieltä tulee salamoita jonkun henkilön silmistä ja sitten hän niin kuin pimahti. Eli psykoosi Sinnesstress tuli vahvasti. Hän joutuu sinne mielen suohon mentala problem. ja sitten voi koska tahansa mielen suohon voi joutua ihan koska tahansa. Ja niin, ei ihan tajua mitä tapahtuu. Mutta se, että kun minä koin, että kun seison tässä, niin se on kuitenkin vakaata. Mutta kun on tällä alueella, niin ei voi luottaa mihinkään, että se on totta. Se on tosi rankka elämää. Niin helppo olla se, joka on sen vieressä sanoo, että hoho. Oi, onpa sulla työlästä. Teepä näin sen sijaan. Tee näin. Se on helppoa, kun on tämän ulkopuolella, kun ei ole näitä ongelmia omassa mielessään. Sitten se seuraa koko elämänsä, että monet täällä, kun maali lähestyy, alkavat menettämään muistiaan. Eräs filosofi löysi sitä ajatuksia, että on oikeastaan aika hyvä. Minä ajattelen, koska olen. Ja kun et voi enää ajatella, niin oletko sinä enää olemassa? Ollaanko me ihmiset meidän muistimme ja sisimmän dialogi? Filosofit sanovat, että me ollaan sisimmän sisäinen dialogi. Mulla ei ole tämmöistä korvaan nipukkaa, että mä saan mikrofonin kiinni kunnolla. Mulla on tämmöiset pikkukorvat. Teippiä voisin ottaa. Tillbaks till filosofin. Takaisin filosofiaan. Se ei itse asiassa ole totta. Sä arvasit ihmisten ajatuksia niin paljon kuin kaikki, mitä me näemme. Se on ihmisten ajatuksia. Voin ottaa Efesierbrevet 4. Efesolaiskirja 4. 24. Efesolaiskirja 4, 24. 4:24. Ja pukekaa päällenne uusi ihminen. Du får tejpa öron också. Teippaa myös se korva. Det här är högteknologi. Tämä on korkea teknologiaa. No niin. Nyt olen teipattu ja valmis. Nyt on paljon parempi. Låt er förnyas till ande och sinne och klä er i pukekaa päälle uusi ihminen, joka Jumalan mukana luotu totuuden vanhurskauteen ja pyhyyteen. Jos kerron, mitä tämä tarkoittaa ruotsiksi kännykällä. Me huolehdimme, että menetämme jotakin itsestään, varsinkin kun tulee vanhemmaksi. Mä käyn vähän tätä läpi. Vähän käyn läpi tätä koskee mun äitini. Se on hyvä, että hän on Suomessa ja minä Ruotsissa. Hän ei kuule tätä, mutta huolehdin vähän tästä, että hän alkaa unohtamaan asioita. Ja sitten kun alkaa katoamaan sumuun. Ja sitten jos minä katoan, enemmän teippiä, hyvä. Bra att ha en fru som kan tejpa dig ordentligt. On hyvä, että on vaimo. Että voi teipata kunnolla. Tämä on vähän niin kuin toinen kauneusleikkaus, mutta en kaunistu. Mutta siis kännykkä. Minulla on pilvipalvelu. Kauheita, kun minulla on kuvia, jos tämä tipahtaa mereen,
niin menetän kaiken, mitä mulla on tässä. Mutta jos mulla on pilvipalvelu, Det spelar ingen roll att den här maskinen går sönder. niin haittaa, jos tämä laite hajoaa. Niin kaikissa tärkeää on siellä pilvessä. Och det här är som andlig språk, vet du. Tämä on kuin hengellistä kieltä. Oikeasti, että tiedä ollenkaan, miten se pilvi toimii. Se on, kan vara i USA och Ryssland. se on monimutkainen. Kuvassa saattavat olla Amerikoissa, Venäjällä, Kiinassa. Ne voi olla vähän eri paikoissa. Sitten sulla on koodi, blip, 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 uusi kännykkä. Menet pilvipalveluun, saat ne takaisin. Miten tämä, koskien sitten uusi ihminen, kun Jumala loi, miten se tähän liittyy? On näin, että se arkuperäinen, Den underbara version av dig. se ihana versio sinusta, tadaa, Den glimtar där. Och den smiler. siellä se on ja siellä se hymyilee. Den Se olet sinä, se uusi ihminen, jonka Jumala on luonut. Se alkuperäinen, se on tuolla. och du ska i ditt liv Ja sinä elämässäsi på den nya människan. saat pukeutua siihen uuteen ihmiseen. Är det där nya människan? Mikä se uusi ihminen sitten on? Jos minä ajattelen, että minä puen päälläni jotain. Du vet, i himmelen finns Taivaassa on Jumala. faktiskt att Gud, Jos sanoo, että Jumala on rakkaus, så den här nya människan niin se uusi ihminen är kopplad till kärlek och den är on med. yhdistetty rakkauteen, on enemmän rakkautta. Ja sulla on mahdollisuus tällä vaelluksen aikana pukeutua tähän, joka sun tulee todella olla. Sitä kautta, että sinusta tulee enemmän Jumalan kaltainen. Sinä käytät rakkautta. Den här är... vad man skulle vilja bara flytta den här tanken i. Voi kun voisi vain siirtää tämän ajatuksen sinuun. On jotakin niin hyvää siellä. Förlora sig själv och sitt Eikä kun puhuu siitä, että menettää itsensä, mielensä tai muistiinsa. Ei ongelmaa, sillä mielesi se on pilvessä. som paikko här. Du kanske också blir mentalt sjuk. Ehkä sulle tulee, Där någonstans i menet sekaisin. Olet mielisairaalassa ja syljet ja pureskelet sormia. en psykolog. On mukana, kun eräs kaveri sai psykoosin. Se oli ihan kauheaa nähdä, kun joku sylkee verta ja on ihan kukkuu. On ihan... Mutta se on niin vaarallista, koska alkuperäinen on pilvessä. Även att den här går sönder. Eller fungerar Ja vaikka tämä eller fungerar. hajoaisi tai puolittain toimi tai vain 10%, Välkommen genom pärleporten. jos olet tervetullut Helmiportin kautta, Originalet väntar på dig. alkuperäinen siellä odottaa sinua. Är goda budskapen. Että tämä on se hyvä sanoma. Erityisesti sinulle, joka olet ymmärtänyt, että sä et tule ehkä kestämään. Ehkä elämä ei tule menemään niin kuin sinä ajattelit. Finns ingen fara. Niin ei ole hätää. Det här, när jag förstod det här, Kun ymmärsin tämän, det här är en befrielse. niin tämä oli vapautuminen. Oavsett vad som händer. Että huolimatta siitä, mitä tapahtuu, se alkuperäinen on siellä. Vad jag försöker säga är det, Mitä yritän sanoa on se, että han sa om det här kollektalet, det kolehtipuhe, se pelko, että saattaa olla ihan tosi huono pelkäämään. Eli ei tarvitse pelätä, ei tarvitse ahdistusta elämääsi, ettei se ahdistus näytä tietä. Kun on pilvipalvelu sinulle, että mitä menetätkin tässä elämässä, me kaikki, me tullaan lopulta kuolemaan. Me kaikki tullaan niin kuin huonommaksi. Meistä ei tule niin tosi paljon parempia. Minä itse synnyin ja kaikki oli hyvin. Ja sitten jossakin siinä sitten koulussa, inte terapist, utan sån här som fysiken tittade på ryggen min och var sådär, nej, den är sned. Okej, sitten
Sitten nähtiin, että kun oli lapsi, että selkä on vinossa. Mä olin tällä vähän, selkä oli vinoa. Me porataan metallia selkään, että tulet suoraksi. Nej, det här är inte så bra. Tämä tehtiin 2 miljoonaa henkilölle. Sitä tajuttiin, että tämä ei olekaan niin hyvää. Se ei auta niin paljon. Kiitoksia. Nyt kuljen tämän raudan kanssa. Man har såna här jättejackor på sig. Jag bär Mä kuljen kuin pingviini. Nyt kun on tänne iso paksu takki, mä näytän pingviiniltä. Silloin olen tosi hapan itse asiassa. Mutta elämästä ei tule niin kuin ajattelit. Helt annorlunda som jag tänkte. Och du vet, Niin ruumissa tuli ihan toisenlainen kuin ajattelin. Ja sitten meillä kaikilla on näitä mielen ongelmia. Ne voi yllättää. Ajatukset voi yllättää meidät niin valtavasti. Kun tulee vanhemmaksi, tai jopa kun on nuorempi, voi saada niitä ajatuksia, että elämäsi ei ole paskankaan vertaan, että sä oot vain epäonnistunut. Ja valkaa uskomaan näitä ajatuksia huolimatta siitä, missä olet. jag lite grann till den här kollektan. Nyt tulee vähän tähän kolehtipuheeseen, joka meillä oli. Me uskomme, että meillä on tietynlainen ura myös hengellisesti ja elämässä. On tämä vitsi, että se joka on rikkain kuollessaan, voittaa. Jos me narrataan täällä, että tämä voi olla totta. Mutta kuitenkin ajatellaan, että ne, joilla on eniten tavaraa ja omaisuutta, ovat elämässä parhaiten onnistuneet. Mutta me ei nähdä ollenkaan Jumalan matematiikkaa. Esimerkiksi tämä antaminen. Kuka antaa eniten Jumalalle? No kuka antaa eniten Jumalalle? Ei siinä ole mitään kysymystä, mitenkään liity matematiikkaan tai johonkin numeroihin, vaan se, että mitä sydämesi tekee. Ja sitten luin tästä leskerovosta. Herra näkee, mitä sydämesi tekee ja miten vaikeaa se on tehdä. Hän saa myös palkkion. Ja se on niin mahtavaa elämässä. Me saamme palkkion. Mutta ensin haluan lukea hiukan enemmän Matteus 22, 34. Matteus. Tämä on niin tärkeä perusta. Tiedätte, kun he... Jesus är alltid duktigare än de. Haluttiin ottaa Jeesus sanoista kiinni, mutta Jeesus on aina muita taitavampi. Hän sanoi, että no mikä on se lain suurin käsky? Ja Jeesus sanoi, rakasta Herraa sinun Jumalaasi, koko sielustasi, ymmärryksestäsi. Du ska älska din nästa. Sielustasi ja mielestäsi, sydämestäsi. Ja tämä on suuri ensimmäinen käsky. Toinen tämän vertain on rakastaa lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Kesä 39. Jeesus sanoo tämän ja oikeastaan Jumala sanoo tämän. Tämä on totuus. Mikä on mielenkiintoista, että rakasta Jumalaa koko sinun sydämestäsi, koko sinun mielestäsi. Allt som du är. Kaikella ruumiillasi, voimallasi, mutta kaikki mitä sinä olet. Ei joku toinen, mitä joku toinen on. Me vertaillaan kaikkea. Ihmiset vertailee kaikkea. Luin kauhean kirjan. Joku tutkija teki tämmöisen statuspeli. Status game. Will Storr. Kirjailija. Älä lue tätä. Man kan fatta hur... Koska voi käsittää, miten tekee asioita. Fel anledning, ja. Väärästä syystä, väärästä motiivista. Ja se on noloa.
On työlästä lukea. Tämä on maailmallinen kirja, ei hengellistä viisautta, mutta vain tutkimusta, että miten ihmiset eri ryhmissä, miten tärkeää ihmisille on status. Ja ajattelee, että ehkäpä rahaa. Ei. Jos sinä olet vasemmistoradikaali, ei todellakaan rahaa, tai joku aktivisti, niin miten ryhmä toimii ja ihmiset löytävät tien, miten he voivat saada statusta itse ryhmässä. Tai jos on vapaa-kirkollinen, me saadaan statusta, kun me täällä loistetaan Jumalalle. Ja kun me kerromme, tiedätkö, minä annoin kummilapsille. Miksi Jeesus sanoo niin monta kertaa, useamman kerran, että hän on saanut palkkaansa. Mä ajattelin sitä, että miettinyt, että itse asiassa Matteus 23 finns. Matteus 23. Ei olla niin kuin fariseukset, jotka huutavat, että nyt minä annan niin paljon ja nyt minä rukoilen tässä näin kovan ääneen. Me vapaa-kirkolliset, mekin. Minä olen tässä, vain nöyrästi. Mekin otan pois kengät tämän Jumalan niin kuin maaperä. Että tällä tavalla sitä saattaa statusta hankkia ja hyvin usein tätä ei tee Jumalan tähden. Ja mä tiedän, koska mä oon itse ollut siinä. Tämä oli raskasta, kun mä ymmärsin tämän oikeastaan matkalla tuolta ylös, tuolta kuopasta. Mä ymmärsin, miten paljon minä olin tehnyt tämän statuksen tähden. Haluan näyttää, että minä olen jotakin. Meillä on se sydämessä. Kuunteli, oli joku rockilaulu. Minä haluan olla joku. Yeah. Ni är så andliga. Ni tar inte såna sånger. Du vet. Mutta te hengelliset ylistäjät, te ette tunne tätä laulua. Tai rakennetaan statusta, mutta Oskar, hän on pyhä mies. Ja silloin hän on saanut palkkionsa sen ruumiin sisällä. Me toimitaan paljon tällä tavalla. Se oli aika rumaa, kun ymmärtää tämän. Kun minä tämän ymmärsin, on saatana mukana sanomassa, kun sinä olet tehnyt niin paljon itsesi tähden, niin älä tee sitä. Mulla oli esirukoilija, mikä mä oon ehkä maininnut edes toisessa saarassa. Hän oli hyvin katkera mies. Hyvin katkera mies. Siis tosi katkera mies. Ja tavattu hänelle näin, että hän soitti jotain musiikkia. Se teki kipeää. Och då bestämde han att om det här är så, då ska jag sluta. Då slutade han. Han var evangelist. Se teki niin kipeää. Soittaja, hän sitten kiroili. Och slår till. Ja sitä, että jos näin nyt on, niin minä lopetan. Hän oli evankelista. Hän oli oikeasti ihana esirukoilija ja julistaja. Tuli satuissa, että hän lopettaa kokonaan. Mutta et tiedä, koska nämä ajatukset tulee, jotka lyö miekkana, niin kuin miekka, ja uskot näitä. Ja voit menettää jotakin tärkeää elämästäsi. Meidän täytyy koko ajan valvoa ajatusmaailmaamme, koska oma ajatusmaailmamme on sellainen maasto, että voit ihan jäädä kiinni suohon koko elämäsi aikana. Jeesus sanoi, että rakasta Jumalaasi koko sinun sydämelläsi, koko sydämestäsi. Ja ehkä se sydän,
Sydän, joka on ehkä sekaisin, mielisairas, on ehkä ihan pihalla eikä tajua yhtään mitään, mitä tekee. Mutta sillä sydämellä rakasta Jumalaa. Sillä, mitä voit. Ja tiedätkö, se riittää. Ja tämä on niin merkillistä. Muistatte tämän Raamatun kohdan leivisköistä. Antoi jollekin 1, jollekin 5, joku sai 10. Ajattele, oi, hän joka sai 10, hän on paras. Ei, hän vain sai vähän enemmän. Ja hän käytti ne. Mutta se ei tarkoita sitä, että hän oli jollakin tavalla parempi ihminen Jumalan edessä. Jag nämnde väl någon gång. Mainitsin. Jag slutade på min gamla jobb och bytte jobb. Lopetin vanhassa työssä, vaihdoin työtä. Ja kun he kiittivät minua, oi Timo, sun puheet, ne on niin hyviä. Mua kiehtoi, mutta oi, kuinka moni näistä mun puheista oli niin vaikuttunut. Tämä on lahjaa, jonka Jumala on antanut minulle. Ja tämä on mulle helppoa, hyvin helppoa. Tämä on yksi helpoimmista asioista mulle tehdä. Nyt kun mä olen tässä edessä, minä olen kuin kala vedessä. Tämä on helppoa. Eikä siinä ole kysymys siitä, että olenko parempi ihminen kuin siinä. Mulla vaan sattuu olemaan tämä lahjaa. He ymmärsivät, että siinä työalalla, missä olen, sinne tulee paljon ihmisiä, joilla ei ole sitä lahjaa, koska he haluavat tehdä vain töitä ilman, että tarvii puhua mitään julkisesti. Niin se kontrastista tuli niin suuri. Hän ajatteli, että kun minä puhun, niin oi kun hän on niin hyvä. Ja oikeasti minä en ole niin hyvä. Miten minä sen tiedän? Minä tiedän näistä, että kuinka monta kutsuu mua julistamaan. Kuinka monta kutsua saa julistaa. Älä kerro. Tämä on salaista sun ja mun välillä. Älä kerro tätä kaikille, koska on parempi uskoa, että on parempi, ihanampi uskoa, että minä olen niin hyvä julistaja, niin hyvä, melkein paras. Ei nyt muut ole sitä kyllä huomanneet, mutta täällä seurakunnassa mulla on tietty status. Mä pääsen eteen, mutta ei ehkä muutoin. Ei siksi, että olisin niin taitava. Oi. Mutta se, että se lahja, joka sinulla on, se on vain se työkalu, jota käytät. Ja se työkalu, joka sulla sattuu olemaan, sillä rakastat Jumalaa. Eräs julistaja sanoi myöskin, että niin kauan kuin mulla on syke, niin kauan mulla on tehtävää. Tämä oli hyvin sanottu. No tullaan takaisin tähän Michael Schumacheriin. On ihan syke. Voi ihan rukoilla. Me, jotka ollaan Jumalan kanssa, tämä ei ole koskaan meitä poissa. Tämä ei ole koskaan meiltä pois. Ei ole väliä, että kaikki katsoo ja minä katsoin, koska alkuperäinen, se on siellä pilvipalvelussa. Se on siellä. No kuka on avannut helmiportin? Kuka on avannut helmiportin? Jeesus. Et sinä. Tämä on armosta. Tämäkään ei tee meitä paremmiksi. On tämä kuva myöskin, että uskovat ihminen voi olla täällä pimeässä paikassa, huonossa paikassa. Sitten susta tulee uskova ja sitten kaikki on tosi hyvin. Ja se on katkera, kun tämä ei mene näin. Ja nyt kerron teille toisen salaisuuden, että shit happens. Ja sinä et voi tältä välttyä. Vaikka et olisikaan Jumalan kanssa, koska saatan tarjoaa mahdollisuus, että elämäsi olisi niin paljon helpompaa, jos olisit toisella puolella. Ei. Samaa paskaa sielläkin. Minä tiedän. Mä oon nähnyt monia, jotka ovat kokeilleet. Se paska on yhtä lailla ruskea siellä toisella puolella.
Så den får inte livet. Toivottavasti tämä ei saa elämää. Mutta se oli oikeastaan aika hyvin sanottu. Mennään takaisin Raamattuun. Statusspelet, Matteus 7. Matteus 23 statuspeli. Teipen. Oi. Pitää ottaa teippiä pois. Elämä on rankkaa, niinhän minä sanoin. Matteus 23 ja 11. Störst bland er Vaan joka teistä on suurin, se olkoon teidän palvelijanne. Mutta joka itsensä ylentää, se alennetaan, ja joka itsensä alentaa, se ylennetään. Tässäkin on vähän tätä, että tullaan tähän taivaalliseen matematiikkaan, ei käsitä, että mikä juttu tämä on. Pitäisi olla näin, että hän, joka on meistä paras, häntä kutsutaan nimellä vaikkapa pastori. Ja sitten on vanhimmat. No minä olen yksi vanhimmista. Aika hyvä, että taas tätä statuspeliä, statuskilpailua, niin jos statuspeliä seuraan, se on sitä. Mutta kun me seuraamme Jumalan ajatuksia, niin silloin se on sitä, että me ollaan palvelijoita. Minä ajattelin, kun minusta tuli vanhin, en niin kuin ymmärrä, että mitä tämä oikein on. Ja, det var dålig tid i mitt liv därför. Se oli huono aika elämässäni. Kaikki oli huonosti siihen aikaan. Poika oli kuollut ja kerran kokouksessa Ingemar tuli sanomaan, että vanhimman tehtävä, se on tehtävä koko elämällä. Sä tulet aina olemaan sitä. Se oli niin kuin Jumalan sana elämään, niin hänen kauttaan. Hän sanoi sen, mitä mä en ole tajunnut. Miten tärkeää tämä on. Jos katsoo sosiaalista näkökulmaa, tietty asema. Mutta jos katsoo Jumalan näkökulmasta, se on tehtävä, jonka on saanut elämään palvelemaan. Eikä se ole mitään hurjaa silloin, vaan palvelemista. Jos katsoo siitä näkökulmasta, niin se on ihan erilaista. Jeesus sanoi myöskin, että älkää olko herroja toisillenne, herroja toistenne ylitse. Se ei ole se pointti. Kirkko haluaa tehdä tämän ja on tehnyt 2000 vuotta nyt näin, että me halutaan rakentaa hierarkia, koska haluaa, että valtaa ihmisten ylitse. Mutta evankeliumissa ei ole mitään valtaa ihmisten ylitse, koska se on ihmisen ja Jumalan välillä. Ja Jeesus, joka on avannut portin, se ei ole katolinen kirkko tai vapaa kirkko. Ei se, että miten hyvin olet tehnyt jutut, miten hyvin onnistuit. Se on niin työlästä olla se, joka on siellä melkein maalissa. Ja sitten kaikki menee mettään, susta tulee ihan aivokuollut juuri ihan tässä. Tosi työlästä. Jos ajattelee, että elämän täytyy mennä niin hyvin. Ja se on niin merkillistä, että elämää, että sanoo, että minusta ei koskaan tule tällaista. Minusta kun tulin Raamattukouluun, ajattelin, että minä olen kehittynyt niin paljon. Minä olen nyt 22-vuotias, kun minä olin 40, niin silloin minä osaan kaiken. Niin paljon minä kehityn. Ja sitten kun katson itseäni tänään, siitä ei todellakaan tullut sellaista. Minä uskon, että tästä ihan oikeasti uskoin, että elämässä tulee vaan suoraan taivaaseen. Som där i himmelen. Ja tulee puolet tästä toista tulee vähintään olemaan kuin taivas, vain loista Jumalan kirkkautta. Minä unelmoin siitä, että minä vain olen tässä edessä, kaikki vain kaatuvat Jumalan voimasta kaatuvat maahan, mutta kukaan tässä ei kaadu. Vet du, det kanske var inte mitt uppgift heller. Mutta ehkä se ei ollutkaan mun tehtävä myöskään. Vi är så
Vi ser som människor Me ser. nähdään niin kuin ihmiset näkevät ja Jumala näkee tämän tien. Elämä. Timolle mulla oli tämä, mutta sitten tuli ongelmia selän kanssa ja sitten isäkin kuoli. Se oli rankkaa. Vadå? Mitä ihmettä? Man förlorar någonting i livet när man är barn. Menettää jotakin, menettää jotain elämässä, kun on lapsi. Sitten on ihan rikkinäinen ja Alltså, så många grejer. niin monta juttua hajosi. Och sen man tänker att jag är Sitten ajattelee, että minä olen ainut, jolle tapahtuu tätä paskaa. Kaikki ajattelevat näin, eikö vaan sinäkin. har egentligen rätt. Ja kaikki ovat oikeastaan oikeassa, koska suurin ongelma elämässäsi Världens största problem. on maailman suurin ongelma, koska se on sun maailma. Ja samalla tavalla Jumala näkee sinut. Gud jämför inte dig Jumala ei sinua vertaa minuun tai Michael Schumacheriin, utan han vet vad vaan hän tietää, mitä sinä tulet saamaan elämässäsi. Ja sinä hänen kanssaan voit näyttää, miten paljon voit pukea päällesi sitä uutta ihmistä. det står så här. Ja, Ja lukee näin, minä rakastan tätä paikkaa. Mä oon jäänyt tähän kohtaan. Pidän tästä paljon. 1. Korintolaiskirje 3. Kello lähestyy yhtä. Hyvänen aika. Ja aloin katsoa, että Lasse on vähän väsyneen näköinen. Ja nyt ymmärrän. Olen pahoillani, mun täytyy jatkaa vielä vähän lisää. 1. Korintolaiskirje 3 ja 10. men den nåd som Gud har gett mig har jag Sen Jumalan armon mukaan, joka on minulle annettu, minä olen taitavan rakentajan tavoin pannut perustuksen, ja toinen sille rakentaa, mutta katsokoon kukin, kuinka hän sille rakentaa. Sillä muuta perustusta ei kukaan voi panna, mikä pantoon, ja se on Jeesus Kristus. Tullaan tähän takaisin. Mutta jos joku rakentaa tälle perustukselle, rakesipa kullasta, hopeasta, jalokivistä, puusta, heinistä tai oljesta, niin kunkin teko on tuleva näkyviin, sillä sen on saattava ilmi se päivä, joka tulessa ilmestyy, ja tuli on koetteleva, minkälainen kunkin teko on. Jos jonkun tekemä rakennus kestää, onhan saava palkan, mutta jos jonkun tekemä palaa, joutuu hän vahinkoon, mutta hän itse on pelastuvaa, kuitenkin ikään kuin tulen läpi. Ja 15 asti. Tässä palaamme tähän kuvaan. Kerroin tästä, että maailmankaikkeuden vahvoin materiaali, että kukaan muu ei voi laittaa mitään muuta perustusta kuin Jeesus. Mä en halua takaisin siihen paikkaan, missä kohtasin tämän perustuksen, mutta se on hyvä tietää, että se on siellä. Ja siihen voi rakentaa elämänsä. Että miten rakentaakin. Jumala näkee sinut ja sun elämäsi. Kun rakentaa kullasta, jalokivistä, se on se, että pukeutuu tähän alkuperäiskuvaan sinusta. Ja ne kaikki rakkauden teot, joka on jotakin oikeata. Ja sinun tiesi, voit tehdä juuri tämän. Minä näytän. Mennään takaisin Raamattuun. Lounas odottaa. Älä sitä nyt mieti. Elämäsi tarkoitus. Efesolaiskirje 2, 10. Efesolaiskirje 2 ja 10. Tämä on Raamattu. Tämä on Raamatusta. Silloin sen täytyy olla totta. Efesolaiskirje 2 ja 10. 2 ja 10. Sillä me olemme hänen tekonsa luodut Kristuksessa Jeesuksessa hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vältäisimme. Olet niin kuin rakennettu hyviä töitä varten, jotta niissä vältäisimme. Se on aika hyvin liittyä yhteyttä kuvan kanssa. Elämäsi meni ihan juuri niin kuin se menee. Se voi mennä ylös alaisiin ja tämä tie ja täällä tiellä, missä kuljet. Siis se voi olla ihan sekavaa ja random. Sinähän on laittanut mahdollisuuksia tehdä hyviä tekoja tai ei.
Vi gör inte goda gärningar. Me tehdään hyviä tekoja itsemme tähden, vaan todellakin hyvät teot ovat Jumalan tähden. Ja silloin me tullaan siihen, että kun fariseukset kysyvät, että mikä on tärkeintä, se, että rakastaa sinun Jumalasi koko sinun sielullasi, hengellesi, ruumillasi, voisi sanoa. Ja silloin jopa kohdannut jonkun. Muistan, kun kohtasin vanhaan tädin, joka oli rollatorilla. Lunta oli jäänyt siihen kiinni, hän oli jumissa ja sitten minä laskeudun auttamaan häntä ja hän oli iloinen ja minä sain statusta ja sain palkkani siinä. Mutta oikeastaan ne kaikki hyöttäjät, jotka teet salassa, mistä et saa mitään, mistä saat palkan taivaassa, koska kaiken sen hyvän, mitä teet, Jumala näkee sen. Kyllähän sä saat palkan siitäkin, mitä ihmiset näkee, mutta varsinkin se, mikä on salaista, koska vain Jumala näkee sen. Mä tunnen monia, jotka tekevät hyviä asioita salassa. Se on kaunista. Ja sulla on aina mahdollisuutta siihen. Minä nyt matkustan linja-autolla töihin. Minusta se on työlästä, koska täytyy täsmätä. Mä oon koko ikäni mennyt autolla töihin. Minä päätän, että nyt starttaan auton. Ja nyt minä lähden, nyt olen töissä, mutta sitten Och sen ibland träffar jag de där busschaufförerna som tycker han får springa. Mä kohtaan erilaisia bussin kuljettajia. Jotkut ovat mukavia, kun minä olen myöhässä, he odottavat, mutta jotkut näkevät, että hän on huono päivä, hän saa. Josko siellä vaan, minä ajan. Mutta me yhteiskunnassa me ei bussin kuskeja niin paljon arvosteta. Mä arvostan sellaisia, jotka ovat I wanna be somebody. Elvis. Hän täytyy olla ihmeellinen. Hän laulaa niin kauniisti. Hän on parempi kuin kaikki me muut. Ei. Hän ei ole sitä. Hän oli vain se lahja laulaa. Sinä elämälläsi, sulla on kaikki mahdollisuudet täyttää kaikkea, mitä voit tehdä Jumalalle elämässäsi. Tämä on evankeliumia. Voit rakentaa kultaisen temppelin tulevaisuudessa ja jos tässä ajassa, koska me pukeudumme uuteen ihmiseen, kun me tehdään rakkauden tekoja. Tiedätkö mitä? Sinä tulet tämän saat säilyttää. Usein puhutaan, että meistä tulee niin erilaisia. Varmasti tuleekin erilaisia, mutta se mitä opit Jumalalta täällä, se tulee olemaan sama siellä toisella puolella. Toisenaan kohtaa ihmiset, jotka vain loistavat Jumalan hyvyyttä. Mä haluan olla sellainen henkilö, mutta ei se niin hyvin loista. Mulla on loistavisongelmia. Mun täytyy mennä niin kuin sadehoitoon, että voin loistaa enemmän. Mutta arvostaa sitä, että kun näkee Jumalan läsnäolo näissä ihmisissä, mutta oikeastaan Jumala asuu missä kaikissa, niin siinä, mitä me voimme tehdä kaikkea sitä, mikä riittää Jumalalle. Se on kiehtova ajatus. Mä oon ajatellut niin paljon tällä tavalla, että se tulee mennä niin kuin muilla samalla tavalla, että sitten maaliin. Ei vaan se menee ylös, alas, minne sattuu. Mutta siinä voit palvella Jumalaa täydellisesti. Ja sinä valitset tehdä sen, mitä teet, tai et tee. Vai sinä päätät sen. Ja nyt
Nyt teidän täytyy saada syödä. Olen pahoillani. Yritin tehdä tämän lyhyemmäksi, mutta se ei onnistu. Aamen.